tervetuloa. Me päästään vihdoin viimein lähemmäksi Aalloharjaa kuin koskaan aikaisemmin. Tää on nyt Palworld. Pokemon Style. Joo, tästä turistaa nyt paljon. Siellä on juristikin jo varpaillaan sen takia, kun tää muistuttaa niin paljon Pokemonia. Mm. Niin kuin näkyy, tähän ei ole koskettu. Multiplayer off. Joo, normal. Oikeastaan saisi olla varmaan nössöjen asetukset, mutta mennään oppimaan tekemällä. Jep. Jätkät, tulkaa messiin! Mulla on nyt high hopes. No niin, ensimmäinen jakso menikin tässä sitten. Breezets. Mistä me saadaan meidän ukko nyt sitten? Mä tiedän, että on aika hottis. Tyyppe. Joo. No niin, paranee vaan. Sanamme sotkia näin paljon tätä hommaa. Käy. Tää on totinen. Mm. Tota kaljuntuva. ei vissiin, onko reilusti kaljuntuvaa ole? Eikö me tuo paljon hauskempi, että tää on niinku aivan vitun revitty muija. Hiiman. Niin onkin. Joo. Carrie on vähän lähtenyt. Saadaan me niinku ynää muuttaa sen mieheksi sitten, jos sille laittaa. Oh my god. With the dragon's eyes. Oh my. Mykä. Se on kuinka tää sopis. Kawaii. Täällä on paljon kaiken näköistä. Mitä helvettiä? Eiku niin, eyebrows. Tätä mä halusin. Oh yeah. Mm-hmm. I think we are ready. Totta helvetissä. Mm. Join me, won't you? No niin. No niin, tässä on nyt sitten. Nää on ilmeisesti pale. On tää kyllä. Joku jättänyt tabletin meille tänne. Towers are the key. Tree holds the truth. Muistan nuo sanat, Jonde. Okei, okay, okei. Okay. Mulla on nimittäin tässä nuo opeteltavaa. Onko nää mitään tärkeitä näppäimiä, mitkä on tuolla sivussa, koska ne voi tulla painelluksi tässä nyt samalla, kun mä haen paikkaan. Eikä ne mitään tee. Kyllä, mä haluan ainakin takaisin nyt. Be to build. Primitive workbench. Ei oo puuta. Okei. Kivan näköinen maailma, linnut vain laulaa. Jep. Tää on joku mun henkilökohtainen pakko mieleen, että aina on käytävä ensin takaisinpäin. Eikä sinne suuntaan, mihinkä peli selvästi osoittaa. No joo, kun siellä on aina jotakin salaisuuksia. Niin tää nyt ilmeisesti on niin, että tässä ei ole pakko tappaa niitä NS-pokemoneja. Niin eikö niitä nyt kuitenkin vähän niinku seuraksi napata? Niin, että tässä voi niinku periaatteessa vähän päättää, mitä tekee. Niin. Meidän tehtäviin kuuluu tuolla pick up fallen branches or hit trees. Äffää. Joo. Mistäs niitä näkee sitten? Option screen. Joo. Mitä journaas? Okei. Tässä mennään nyt sitten ojasta allikkoon ja nopeasti. You and your pals will level up when you earn XP. Joo, toi on aika tällainen tuttu juttu. If a pal's level is higher than yours, you won't be able to handle it well. And it performs... Performance will... Okei. Nyt oli väärä hetki ruveta lukemaan. Aha. Journals. Ja siinä. Okei.
Strange Device. Tällä saa nyt sitten. Capable of recording image display. Joo, tää pitää kirjaa meille. Okei, okay, tää kaikki on selvää pässinlihaa. Joo, tää on aika helppo itse asiassa. No. Meillä on stamina meter näkyy siinä. Asia, mitä mä vihaan eniten. Se on aika ankea kyllä. Jee! Mitä punainen oli tuolla oikea? Mä en näe sitten värejä, että sun pitää laittaa mun käy. Tuo, no on se nyt aika selvä. Kopperki. Aha. Mikä on? Meille. Needs a copper key. Joo. No. Noni. No niin, mennään tappaan. Tää jonkinnäköinen selviytymispeli. Tää nyt on tuolla nyt näkyy kaikkia mahdollista. Varmaankin millä me voidaan tää mokata. Mm. Di-di-di-di. Tunteisiin. Sisi pääni matkustaa. Joo ja niin. Kivet käännän kyljelleen. Oho, menipäs kuvakulma hassuksi. Been a while since someone who didn't think of pals was not here. This island is a living hell. The people I came with aren't with us any longer. Siis onks meidän henki vaaras vai? Expedition survivor. Meidän kroppa on kyllä semmonen, että ei meille pärjää. Kattokaa! Tää on Palworldin revityin parvi. Fast travel. Okei, okay, no se on aivan kiva saada tässä kohtaa. Että olisiko se tällaisten tolppien välillä sitten. Sovitaan vaikka niin. Jaha. Is there a pal? Jep, level 3. Tuhuassa. Se alistui mun tahtoon. Mä tänään. Ei. Mistä mä saan kesyttää? Tää ryhti on sillä oikealta. Sivallanko? Sivallanko? Se kutsui kavereita. Mitä mä voin kesyttää sen? Eikö me vielä osata? Tarvitaan pokepalloa. No yeah. Wow. Level 2. Vittu, että se tykkää! Unused stat points. Ui! Anna mennä, baby! Mistäs mä voin niinku tehdä asioita? Jaa. Mä vaan kuritan viattomia luontokappaleita täällä. Ai tuolla, tap. Double ladder. Okei! Okay. No tää on varmaan nyt se, mitä tässä niinku kaivattiinkin. Enhance. Nyt meillä on oikeesti yksi. Oh, joo. Attack. Unlimited power. Alright. There you go. Se, mitä mä haluan tietää, on, että kuinka me saadaan niitä liittymään tähän meidän riemukkaaseen jengiin. Lamp ball. Kai me myöhemmin saadaan jotakin sitten. Toivottavasti. Tää järkyttää mua joka kerta. Niin mitäs tuolla on? Pick up niin fallen on, branches. Varmaan pitäis niinku aloittaa aivan niinku pohjatasolla. Or hit trees. Kyllä se vähän niinku tuntuu tän... Hei. No tuolla on levua, kuulkaa. Sitten tuolla on open build menu with B. B? Tästä tuloo fine tukikohta. Clank. Clank? Well, that's nice. Wooden club? Yes, please! Sitten. Eikö tee itsestänsä? Ei tee itsestänsä. Fuck. Mulla tuloa jännä tupien tulehdus nyt jo. Mä en oo yhtään tottunut. Acquire. Unlimited power.
Juovumo justiin vallasta. Toi, se ei ikinä aavista tätä. Oh my god. Tuo kun ne pyörii loi. Millä mä voin nöyryyttää sitä? Hei, siinä kuu. Mitä? Joo. Mistä? Ai, Pal Spears. Vittu tää on muuten kopioitu. Elikkä kyllä meiltä puuttuu sitten ainesosia. Joo, tuolla on Open Technology Screen from the menu and Unlock Pal Spear. Open Technology Screen. Se oli täällä kai. Mitä? Mitä siihen tarvii? En tiedä. Kai sulta meni tililtä rahaa justiin. Joo, ei. Eikö tee mitä täytyy, tee mitä täytyy. Niin. Ai, meillä on noin paljon technology points. Niin kuinkahan suuri se selviytymisosa on tätä hienoutta, että tarvitaanko me niinku esimerkiksi tuollainenkin jo pian? Eikö se tuolla missioineissa? Facility for storing captured pulse. Pulse inside gradually recover health. I guess so. Ei kai siinä mitään menetä, vaikka nuo pointsit käyttäis kaikki. Niin joo, että sen nyt oppii jo. Okay. Niin, tai siis, niin. Kai ne pitää rakentaa eriksensä, niin, mutta... Joo. Mutta en mä ainakaan näe kauheasti syytä säästää näitä. Vai mitä oot mieltä? Joo, ei kai tässä. No, tehdään nyt vähän. Tuskin maltan odottaa, kun mä joudun sitten käyttää jotakin bouta täällä. Justiin mulla on vasta hauskaa tämän kanssa. How do I build a pal spear? Baldium fragments and stone. Well, I hear that. Voitko lähteä vittuun? Joo, ei varmahan tarvitse tosiaan tämän kummempia todisteita siitä, että mä oon uusi täällä maailmassa. Tuolla varmaan heti sitten, tuolla oli sinistä ainakin tuolla oikealla. Okei, voiko näitä nyt sitten hajottaa mineraaleiksi? Siellähän sitä on. Nice. That's awesome. Näitä. Haista paska. Tarvitaan me pickaxe. Mä en halua tappaa noita enää, kun mä haluan ne mun puolelle. Kai niitä voi sitten napata, kun ne on just niin tolle pökerittyn. Niin. Sä oot niin oikeas. Sä oot nyt niin oikeas tossa asiassa kyllä. Pelannut vuodesta 95. Ja. Mä oon nyt... Hetkinen. Nyt rupes nimittäin. B to build a bow box. Eihän täällä oo sellaista. Oh my! Ja tuolla, okei. Okay. Okei, mennään meidän bassi. B to the double B. Tää on varmaan kivaa kattoa, mutta mä en jaksa joka kerta etsiä mun hapuulevalla kädellä, niin tuolla satana esknappulaa. Toho! Hyväksy mut osaksesi. Mitä vittua, miksei? Hetkinen. Ai siellä, too close to a special boss facility. Boss facility? Aa. Tänne. Justiin niinku mä halusinkin. Nice. Tehdään toho. Base number two. What? Klang. Kyllä, me tää tästä handlataan. Ainakin mä näkisin näin. Craft a pal spear. Niin joo, sekin vielä. No, sehän meillä jäi tekemään. Ei vaan aina kerki. Toi oikein pyytää mukaan. Joo. Näin on. Vittu näin on. Ei, kun meillä ei ole stone. Käytinkö mä jumalauta meidän stone tohon?
Amateur hour. Oh my god. Sorry guys. It's my first day in the PAL world. Hei, siinä niitäkin pieniäkin kiviä saa. Hei, hei, hei. Älä opi isä. Opetaa isäs naimaan. Mä oon nyt kumminkin tässä jo 10 minuuttia pelannut PAL worldia. Totta, minä tiedän. Okei, se pääs. Vasta kohta Dead Spacella. Siinä se oli sieltä. Joo, se on kunnon akroaste tää. Tää kyllä tarviikin kaikki avun, mitä tää voi saada. No niin. Nyt rupeaa pian jonne tapahtuu. Yes. Finally. Ja nyt teet jostakin heikoja nappaatsa. No se on justiin se lammas. Toi. No sehän olisi valmiinakin riumis. Niin joo. Niin voinko mä oikeesti tajuttomia napata? Joo, ei, sen pitää mennä lähelle ja siihen tuloa. Älä valehtele mulle. Kuu. Oho. Oho, tästä tulee vielä ongelma. Hei, näitä itsenäisiäkin kiviä sai muuten. No niin, joo. Kuinka se nyt niin? Katsopa vaan. Rupesko kiinnostaa? Voi vittu. It's gone forever. Something new. Niin kuin se nyt näyttää, kaikki tämä on uutta meillä. Noin. Nyt perusasiat kuntoon. Joo. Kato tätä stanssia. Thumbnail. Mutta mun pitää nyt tappaa, että mä en millään voi tuntea oloani hyväksi muuta. Nice. Olle. Mistäs mä nyt niitä stats pointseja käytinkään taas? Ai. Niin, se oli tuolla oikealla. Aivan. No siis. Nois. Tässä on aika paljon nyt tuota niin yhdellä kertaa kyllä opiskeltavaa. Mikä chikipi? No eikö meidän ole aika liittyä liittoon? On maailma sen verran kova. Mennään heti lakko. Kato, näetkö sä? No, kiitos. Are you proud of me? Yes, yes. Very nice. No, with them sink you. Fuck, ei meillä ole... Negative IQ. Woodia. Se voisi ihan kerrasta kyllä mun mielestä mennä takaisin. Is that a wood? Kää! Väijö! Älä muulle ala. Ei oo vielä tarpeeksi. Ai. Joo niin, nyt. Oh my god, mä yritän aina klikata tuolla. Koska me pelataan vaikka Minecraftia, se on niin. Se on niin simppeli. I want this one. Okay. A little less sucking this time. Vittu kun ne lentää sitten lujaa. Joo. Mä en ollut ihan valmis siihen. No niin. Kuinka sitten suu pannaan? Kuullako sen heitti sen sitten? Okei, eli ne pitää varmaan väsyttää ja sitten heittää. Okei. Ei se haittaa, mulla on nyt kompanion tässä. Ai jumalauta! Elikkä vuudia ja kiveä. Niin mehän saadaan kaikkea tätä tuhota täältä. Berry seeds? Though. Ne maistuisi ehkä vähän marjaa. Mikähän on sellainen hyvä marja? Mä tykkään kyllä tyrnimarjoista. Ai joo. Ei nyt pelkkänään, mutta johonkin vaikka tuota jogurtin joukkoon. Aika nannaa. Vähän liian vahvoja mun maku. No, mutta se pitää tuntua. Tämä pitää tuntua, kun ne antioksidantit hyökkää sun kehoon. Yhtään ei tarvita mitään antia mun kehoon. Kotoa käskettiin sanoa, että mä oon vähän allerginen antioksidantti.
Niitä fragmentteja ei ole pahemmin näkynyt. Tokihan mä oon tässä nyt vaan niinku hönöillyt yhdessä alueessa koko tämän ajan. Että täällähän on niinku täys maailma odottaisi meitä. Jos mä uskaltaisin vaan niinku antautua sen vietäväksi. Niin. Yksikään vastus ei ollut vielä vihamielinen. Harmi, että tässä on pakko tehdä ne fucking pokepallot niin siellä workbenchissä. Niinku siis. Pitääkö tätäkin nyt sitten moukaroida? Voi olla parempi jopa niin. Mitä siitä saa? Onko tää nyt sitä ihtiä? Ei näy vielä mitään. Nyt? Joo. Ja meillä on nälkääsi. Meillä on marjoja. Voiko tässä nyt kuolla nälkään sitten? Todennäköisesti. Take half. Mitä? Siis niin kuin nyt mennään niin syvälle. Control ja shift. Niin niillä. Ja sitten sä painat siitä. Niin, mutta millä mä syön niitä? Eikö se ollut just niin? Ei ole. Aa. Satana! Requires small feedback. Moi vittu! No siis, delicious and fried. Siellähän on satana pata kuumana siellä ylhäällä. No niin. En minä tiedä. Tulo on niin hölmö olo aina näissä uusissa peleissä. Ai ai. I'm so hungry. Ja. Ei me voida edes juosta enää, me ollaan niin uuvuksissa. No vähän ollaan satana kusessa. Ei näitä irtokiviä saa ottaakaan. Ei, kato joo. Me ollaan todella pulas. Tästä tuloo pitkä peli. Kyllä se on niin kuule, että työntekijänsä opettaa. No joo. Mistä me päästään sitten sinne ylä? Helvetin hyvä kysymys. Nyt sä oot asian ytimessä. Mä en siis muista enää, eikö me tuolta jostakin. Joo. Oho. Skyrim Tactics. A lot of you guys probably don't know this, but you can climb any mountain you want. Mikäs tää on? Tää on joku tällainen suojakehä. Jep. Eli tää, joo, koko alue meidän turva paikka. Hyvä. Täällä mun on hyvä nähdä nälkä. Ja tää oli joku early access homma, sen takia täällä voi tulla tuollaisia pikku hassutteluja. Mm. Enkö mä nyt voi kokata saatana sun kans täällä? Sä tarvit oman camp systeemi. Ai pirnales. Niinkö se kaatu sitten siihen? Niin mä vois tehdä mitä? Eikö niin se oli eri homma vielä se... Odotahan nyt! Se mitä me tarvitaan on vahva perusta. Sehän on vitun tiellä tuossa. Fiber. Oh! Oh. Joo. Jumalautta, pian tuloa piffiä. Clang. Zaboskis. Yes, nyt. Select the recipe. Zizz kebab. No hei. Ja kauanko menee? 15 minuuttia. Yön yli, kun se siinä grillaa. Alkaa olla suun myötäästä. Acquire. Joo. Ja sitten monen mutkan kautta. Use. Eikö se ollut siitä oikeasta? Aa, niin joo, kun me saadaan ruokkia noita meidän mussukoitakin sitten, jos me joskus seuraavassa jaksossa saadaan niitä. Niin. Awesome. Awesome. Meillä ei ole yhtään fiberi. Ei se mitään. Tehdään se pallo ja sitten käydään heikentämässä jotakin ja napataan se. Joo. Voi vitu hyvä idea. Toi on nasakka idea. Välillä. Otiks se? Acquire. Yes. Jee.
Meillä ei ole nyt materiaaleja sänkyä, täällä tuloo nyt hukkaperiä kohta. Siellä. Nyt joutuu ylittämään rajat, onkohan täällä demone? No ei, meitä vastaan kuka uskaa. Ei uskalla. Katsotaan mitä se tykkää, kun sitä lyö päähän. Mä teen tän sun parhaaksi. Apua! Noni. Awesome! Woohoo! Sainko mä sen nyt? Joo! Easy! Nyt on niin paljon tietoa näytöllä kyllä, että... Millä tän kaiken saa pois? Access PAL box and summon your PAL to the base. You just level up. Joo. Deal. Oh my god. Mistä me nyt taas saadaan mitäkin tehtyä? Eikö niin, pitääkö se hiilata täällä? Joo, eikö se siellä? Pals at the pace. Noin! Awesome! Eli onko tää meidän maskotti nyt sitten? Se ei oo mukana kamppailemassa. Minor meillä injury. Meillä on kylmäkin saatana. Ai jaa, me ollaan sitten niinku aivan vitun pulas. Aivan pulas. Let me stand next to your fire. Let me stand next to your fire. Tota. Joo. I'm out of my element here. Ai sitä 20 puuta satana sänkyy. Aikamoinen. Ei perkele. Mut meillä on kumminkin tuota fiberiäkin jo jostakin. Saanko sitä puskista puista? Varmasti. Palseista. Mikäs sen? Toi on niinku fiber. Aha, köysi. From trees. Tuu, täällä on niin pimiää vaan, mä haluaisin sen sängyn ja päästäis niinku valoisella jatkamahan, mutta... Kuinka... Ei, meillä on kuteitakaan, joo. Eikä tuu! Eikö saa nukkua mihin? Mikä tää tekee? Fast drop. Hetkone! Ne emme mihinkään päästä. What? Joo. Okei! Okay. Miksi me nähdään osa noista tuo? En tiedä yhtään. Onkohan nyt, kun tää on tosiaan vielä kehitteillä, niin olisiko siinä nyt sitten niinku kaikki mitä on tehtynä. Onko tällainen mitään tiedonmurusia? I'm so tired. No äläpä mitään! Ei sulla sänkyä tällä. Ignorance leads to death. Ancient device. With that, you should be able to make pals. Niin. Se mitä mä tarvin on sänky. Ja mies lämmittämä. Kun on könsikäs, jonka verhen pääsis nukkuu. Hakkaappa lämpimiksessä sitä nyt siitä. Niin luulis, että sekin lämmittäisi. Weapon is damage. No niin, hyvä. Otetaan kaikki. Katsotaan, kun tässä rupeaa olemaan kusi hätäkin. Joo, kyllä tässä nyt varmaan kohta jakso olisi. Mä haluaisin vaan sen saatanan sängyn meille. Voisi johonkin saavutukseen lopettaa, mutta... No niin, nyt se meidän pal on in good condition. No niin. Base info, beds, 0/1. Niin, sillä how se... much do I have? Meillä on 6 puuta, kokkö. Ei, saatana. Tuota. Jätetään ensimmäinen jakso nyt tähän näin. Meidän pitää varmaan pikkuusen ottaa selvää, mitä kaikkia työkaluja me tarvitaan. Ja toivottavasti seuraava jakso on sitten jo vähän tehokkaampi. Ei me voida millään montaa tuntia mennä näillä tiedoilla. Ei. Tää vaikuttaa ihan jämerältä. Päästetään tuo Jondevessaan. Yes. Peace. And out.